oikein mahtavaa ja hyvää joulukuun 4. päivää katsojat ja muutenkin mahtavaa päivää katsojat. Okei, eli tänään videon aiheena olisi, että mä tekisin spesiaalimakuisia pipareita. Eli mä kerron mitä mä teen. Mä joko laitan yhden piparkakku tai yhden paasin. Sitten laitan sinne väliin esim. Vaikka lohta. Laitan sen sinne. Joo, tuollaisen. Ja siitä kuuluu, kun ottaa lohen piparin päälle. Joo, ja sitten laitan siihen päälle vielä toisen piparin, että sitä näy. Sitten laitan uuniin ja sitten se paistuu vielä, niin sitten se on tavallaan niin kuin lohipipari. Sitten mä myös teen semmoisen pizzapiparin, että mä laitan niin kuin piparkakku taikinaa ympyrämuotoisena. Ja sitten siihen laitan tomaattikastiketta ja juustoa. Ja sitten ehkä oliiveita, no ei, sitten tulee margariitta. Laitetaan sitten uuniin, juustopizza tulee sieltä, ping! Ja sitten mä maistelen niitä ja mä voisin kertoa, että mitkä on hyviä, mitkä on oikeita. Tää on niinku tosi outoa. Mut joo, ja sit aina, tää on mun ensimmäinen kokkausvideo. Mut joo, mulla ei oo nyt mitään ainesosia, millä mä tekisin niitä, joten mä lähdetään nyt tänne kauppaan hakemaan niitä. Ja joo, ja sit mulla on yksi viitsi vielä tähän. Mitä pitää varoa, kun tekee pipareita? Ettei homma mene pipariksi. Täällä on ihan talvi. On tullut lunta. Joo, piti vaan sanoa tosin tässä vaan. Ennen kuin lähdetään, mut joo. Sitten piparkakku taikinaa. Ja ihan pipari ja pipari oman palvikin. No niin, nyt ollaan saatu haettua kaikki noin tarvittavat ainesosat kaupasta. Eli no, meillä on valmis kotona makkara. Ja mä käytän makkaraa tuohon kanssa pipari. Sitten kävi hakemaan siihen pizzapipariin tää... Oota, tuossa tomaattisose. Joo. Sitten mä käytin hakemaan myös tonnikalaa. Tää on hyvä. Kupsista. Ja banaani. Okei, tässä on pirkan banaani. Tuossa. Sitten me haettiin myös, no, mä raastoin kotona juustoa, niin kanssa siihen pizzaa. Joo, tästä tulee tosi hieno maku elämässä. Mut joo, eiköhän ensiksi laitetaan jauhoi tähän pöydälle ja sitten myös tähän mun klapiin, millä mä kaulin tätä taikinaa. Joo, nähdään. No niin, nyt mä laitetaan tätä jauhoa ja mä tuun käyttää tämmöstä sunnuntai-erikoisvehnäjauhoa. Special vettemjöl. Oikein tämmöisellä ruotsi-aksentilla. Eli, nyt otetaan tästä jauhoa. Rupetetaan vähän tuohon noin. Kaulin on tää pois tieltä. Levitellään sitä tähän pöydälle. Ettei tartu tämä taikina. Koska on joku sen kertaa ehkä käynyt. En ole varma, että onko käynyt, mut jo. Siihen vähän noin. Pipari siihen. Ja eiköhän aleta kaulimaan. No niin, eiköhän aleta kaulimaan. Kattakaa, mun pitää näyttää. Kattakaa, kuinka hieno tämmönen. Mä laitan ton makkaran tuohon tomaattisose purkin päälle. Wow. Tosiaan, tosta makkarasta puheen ollen. Mä tykkään syödä makkaraa kylmänä. Että älkää please mitään siitä. Mitä semmoista. Oh my god. Vittua tekee. Niin käännetään taikina. Tota ei ikinä tapahtunut. No niin, nyt kun mä oon kaulunut tätä taikinaa jonkun aikaa, niin mä otan veitsen tästä ja sitten teen tästä jonkinlaisen pienen ympyrän. Ja tästä tulee kestää jonkun aikaa. On muuten tosi tarkka ympyrä. Aivan selkeä ympyrä. Niin mä otan... Mikäs tehtäis eka? Mä otan vaikka tää herkullinen tonnikala. Mä otan tästä tonnikalaa. Ei kukaan nähnyt tätä. Hyvä. Mä otan tohon tonnikala. Oi jestas.
Tosta tää lisää vähän. Tolleet on oikein herkullista. Herkullisen näköistä. Tosin mä oon, nyt kun tässä laitan tätä tonnikalaa, niin voi puhua siitä, kun mä oon tässä nytte. Mä oon niin ollut innassa tästä videosta. Mä jo tossa... Mä tässä lokakuussa jo puhuin tästä, että tekisin tän videon. Ja nyt mä pääsen vihdoinkin tekemään. En ole ihan varma, että miten tässä tulee, mutta eiköhän tässä täällä tule. No niin, nyt kun mä oon saanut ton laitettua ton tonnekalan tohon, mä otan tän toisen puolen tästä kypariin, laitan tohon noin. Laitan tossa noin. Nyt vähän tein tästä tämmöstä. Oho. Litistän tätä oikein tälleen kunnolla. Sitten, että sitten on tämmönen hyvä tasainen. Joo, tää on tosi tasainen, mut sopiva ympyrä oikein niinku. Tulee tasoittelen täältä. Sivuun tätä. Oho, nyt tää aukeaa. Oi ei. Oh no. Sitten täältä puolta kulma vähän auki. Joo. Tämmönen tässä tuo väliltä. Nyt se on tonnikalaa välissä. Oh, sori. Sormi meni kameran päälle. Näitä haarattelemme. Tuossa on tonnikalaa. Maistetaan. No joo, tässä on tätä tonnikalaa tuolla. Niin, tuolla on tätä tonnikalaa välissä. Ja hetkonen. Ai, ton. Saan nyt tän sen pellin, mihin mä laitan näin. No niin, nyt on ensimmäinen pipari saatu tähän levylle. Woohoo, jee! Yeah! No joo, jatketaan. Seuraavaksi me teemme minkäs muun kuin makkarapiparin. Eli taas tehdään tää tuttu ympyrä. No niin, nyt ollaan saatu laitettua toi makkara tonne väliin. Ja sitten laitetaankin tää yläosa tähän päälle. Miten? Tää on aika... Mä teen aika vähän ison tai paksun palasen tästä makkarasta, että... Mitenköhän tää tulee onnistua, mä mietin sitä. Toivottavasti mitään pahempaa ei tapahdu. No joo. Sitten, nyt kun ollaan saatu tää. Tää muuten näyttää alien alukselta. Ja valmis. Makkarapipari laitetaan tuohon noin. Tonnikalapipari niin viereen. Ai että näyttää herkulliselta. Ja toi oli sarkasmi. Sitten banaanipipari. Eli leikataan tästä nämä samat ympyrät, samanlaiset ympyrät ja sitten laitetaan siihen banaaniin väliin. Sitten tämmönen perinteinen pala, bansku, laitetaan tonne pipariin. Tonne noin. Laitetaan tässä kuu semmonen ääni, kun mun sormet hierotta banaaniin palaa vasten. Miks mä sanoisin tolleen? No, täällä on noin vähän kuorrutetta mukaan. Tähän päälle, mutta eiköhän se paljon haittaa, kun muutenkin en ottanut kuorrutetta. No, tää on joku varmaan kuin lifehack, että kuinka tehdä kuorrute pipariin. Laita banaania, laita tää niinku hiero käsi banaaniin ja sit hiero niitä käsi tohon pipariin. Lifehack! Ja numero 3, näin ruotsin kielessä. Ja viimeiseen pipariin tulee mitäs muuta kuin Atrian palvikinkkua. Okei, mun täytyy tehdä. Tätä ei varmaan tehdä missään paikallisissa ruokapaikoissa. Että jos on kinkku liian iso johonkin pipariin, tai no tuskin missään ravintolassa tehdä tällaisia tiedekokeita. Mutta se on pikkureikä. Taas toinen. Lifehack! Mä olin sanomassa, että tuskin missään ravintolassa tehdään tällaisia erikoispipareita. Mutta jos joku ravintola kattoo, niin ottakaa minulta mallia ja tehkää tällaisia pipari-erikoistuotteita jouluksi.
Ja siinä alkaa olla kinkkupipari pian valmis. Muuten mieleen, että monikaan, tekeeköhän kukaan edes tätä, tällaisia samanlaisia tässä sama. No kukaan ei jaksa tommosia. Mä katon mielempi, kun Nokia on tuollaisessa hydraulic pressissä. Vetään pizzapipari tämän kokoisen palan, koska mä en ole ihan varma, mitä tämä maistuisi, niin sitten ei menisi ihan hirveästi ruokaa hukkaan. Ja muutenkin piparit on sen verran pieni, että jos se olisi isompi, niin ei se oikein olisi hyvä. Noin, nyt kun kamera on tässä standilla, aletaan laittamaan tätä tomaattisosetta. Nyt tää kauli on tiellä. Joo. Mitäs tässä jutteisi sillä aikaa, kun tekee kuitenkin. Niin, mä oon tonne mun studioon nyt laittanut vähän noita jouluvaloja. Eli nyt sitten seuraavan kerran, kun mä teen tossa studiossa. Tai no mähän tässä tekee nyt tän intron tossa studiossa. Niin varmaan te näitte, että mä olin laittanut sinne vähän joulukoristeita. Niin mitä mieltä pidätte siitä nytte joulustudiosta? No että kertoa kommenteissa. No kertokaa mä sitten millaisia jouluaiheisia videoita mä voisin tehdä mun kanavalle. Koska se olisi ihan kiva, että tekin ehdottelisitte jotain kivoa juttuja. Mitä haluaisitte, että mä tekisin. Joo. Eikä oo mun mitään muuta. Oikohan tää virhe, että mä en tehnyt tätä tomaattiosuutta kauhean syväksi tässä. No voin mä tän lusikallakin tätä painaa. No, nyt tässä on se ongelma, että tää lusikka taittuu. Voi jestas sitä. Tällästä tää superväinö. Eikö, hetkinen, siis vä? Kuusilavitasen keittiössä on. Joo. Eli tämmöstä. Vielä vähän mä laitan tätä ketsuppia tähän ja kohta laitetaan juustot. No niin, nyt näin, kun olemme saaneet tämän pizzan valmiiksi, tai no ei tää on valmis, vaan tämän tomaattiosuuden valmiiksi, niin laittaa juustoja. Mä oon siis tehnyt rastanut tästä Tolterman niin tähän ja tähän laittanut. Mä en oo muuten koskaan silleen itse tehnyt pizzaa, että tää on niinku ensimmäinen kerta mulle. Tämä kuva on aina noin läheltä. En tiedä. Mut joo. Ai niin, mä puhun vielä siitä, että kun tuolla ulkona on lunta, niin halusitteko te, että mä tekisin jossain kohtaa, kun tässä lumessa tulee semmoista sopivaa, niin lumilinnan tekoa, niin halusitteko te, että mä tekisin esimerkiksi lumilinnan tai lumiukon? Mä jäin sen pulkkamäkeen. No koska mä tänään otin jo noi kaikki mun stigat ja pulkat tuolta tulos, niin olisi kivaa mennä itse, kun aika on sopiva, niin laskemaan niillä. Joo, nyt tää näyttää täältä. Mä saattan vielä pienen ripauksen. Okei, nyt mä vähän liioittelen ton juuston kautta. Eiköhän tää tässä. Ja nyt kun meidän herkulliset. Okei, nää kauhean herkulliselta näytä. Mut joo, nyt kun nää on valmiita, niin eiköhän vielä niitä uuniinpä. No niin, nyt kun on, nyt on laitettu piparit uuniin, niin nyt kun olet siellä uunissa paistumassa, niin eiköhän olisi aika siivota pöytä. Piparien maistelua varten. Niin katsojat, nyt on tullut se hetki, mitä te kaikki olette odottaneet. Minä maistan näitä pipareita, mitä minä itse olen tehnyt. Joo, mitäköhän mä odottaisin enemmän olla hyvin? No ainakin tää pizza ehkä ja sitten ehkä makkara. Tää no, en mä osaa sanoa edes mitään näistä. Nää on sen verran outoja asioita. Nää on oikein sen verran outoja, että mä oikein unohdin veitsekin ottaa tähän. Kipiäni. No niin, nyt otetaan sitten. Tää veitsi on tuohon pizzaan, mutta eikä aloita semmosesta olemasta. Eli tää on se ton fisk, tonnikala.
Joo, mä olin oikeastaan tunkalla. Mitäkään mä ajattelen tästä? Vähän kyllä... Ei kyllä vastu yhtään tonnikaa tässä, mutta... Kyllä tää vähän maastuu. No. Jos olisi joku ravintolahja, niin kyllä vaikka se on mitä lukupari ihmistöllä. Tää taitaa olla nytte... banaani. Nyt maastuu. Kiellettävä, hyvä. Tää banaani. Sitten tulee kinkku, pipari. Olisiko kuuteltu se banaani ja tonnikaa sieltä kuulkusta alas. No nyt se on näkynyt niin paljon tuossa se. Kyllä on vähän hämmentävää. Suoraan sanoen hämmentävää, kun tää on tämmönen juusto tuo sisään. Ei mene jatkoa. Sitten tää alien avus. Eli... Magara. Pipari. Mä huutaan ensin olevan pipari. Tässä lähtee nyt makkara. Ai että, tää on hyvä. Makkarapipari. Toki hyvä. Nyt tää hajoo käsiin tää. Viimeiseksi tuleekin pizzapipari. Tähän on hyvä pipari. Tällaista tää. Tällaista. Hyvä pipari. Kyllä nyt maistetaan. No joo. Kyllä. Vaikuttaa hyvältä. Hyvät katsojat. Tässä on nyt päivän viimeinen pipari. Mennään nyt se myös. Vähän erilaista pizzaa. No niin, katsoit. Tää video oli tässä. Mitäs nyt sanoin, että tää oli hyvin? Mä oon siis mun mielipiteitä, mutta ainakin, no, makkarapipari oli hyvä ja banaanipipari oli hyvä. Makkarani. Joo. Ottakaa nyt. Miettikää, että haluatteko varmasti tehdä näitä, että perässä mitä mä teen näitä pipareita. Painakaa sitä tykkäystä, tilatkaa kanava ja mennään seuraavaan videoon. Matkaa!